Mä aloitin koriksen pelaamisen 9-vuotiaana Kouvolassa ja siellä pelasin kaikki junnuvuodet ja kaikki vuodet Suomessa. Nykyisin en pelaa missään, eli ei ole voimassa olevaa sopimusta, mutta viime kaudella pelasin Riigassa, Vestriigan riveissä ja sinne on päädytty monen mutkan kautta, että pari kautta vietin Prahassa ja yhden vuoden Gran Canarialla. Tämä Vantaan kaupungin mahdollistama harjoittelu täällä Energia-areenalla, niin tämä on aika ainutlaatuinen, että ei ihan hirveän monessa paikassa ole mahdollista niin kuin näin hyvää fasiliteettia päästä reenaamaan, varsinkaan kesäisin. Ja sitten täältä löytyy heittokone, shootingani ja toi Vertimaxi, mitä on ehkä muutama Suomessa. Mulla oli leikkaus noin 3 kuukautta sitten ja on nyt saanut pikkuhiljaa palaa täystemposeen harjoitteluun, ei vielä kontaktiharjoitteluun, mutta tää on niinku mahdollistanut mulle sen, että mä oon pystynyt pitää heittotatsia kunnossa tosissaan ton heittokoneen kanssa. Ja totta kai nyt sitten, kun pystyy reenaamaan vähän paremmin, niin täällä on vielä se mahdollisuus, että joku valmentaa. Mä oon nähnyt, että nuoria pelaajia, jotka tulevaisuudessa on korisliiga tai susienkipelaajia jopa, niin on päässyt täällä reenaamaan ja kehittämään niin kuin henkilökohtaista taitoa, että se on niin kuin ollut itselleni ja varmasti monelle muulle niin ihan loistava mahdollisuus. Haluaisin kiittää vielä tätä meidän valmentajaa täällä hallilla, Cedric Latimeri, joka tekee aika pyytteetön duunia ilmaisiksi täällä nuorille koripalloilijoille ja vähän vanhemmillekin koripalloilijoille. Haluaa kehittää suomalaista koripalloa ja suomalaisia koripalloilijoita.